Myskyklaani, olkaa varovaisempia. Varovaisia? Miksi? Onko jotain tapahtunut? Pelastin kontiaistassun ja kirsikkatassun kauhealta kohtalolta ketun vatsassa. Niin urhea! Sankalini. Siis tuon ketun, joka on kettuloikka seisomassa jääpilven päällä. Hitsi, jääpilvi. Käskin olla uhkaavampi. Miksi aina pilaat kaiken, mitä yritän tehdä? Sori. Ehkä ei minua ole tehty näyttelijäksi. Kyllä. Ja pelotin pois toisenkin, aidomman ketun eilen. Oho. Oi, no jos kerran sanot, niin tule käymään leirissä. Onko tuo taas Sol? Joo, tai niin luulisin. Hei Sol, häivy! Sanoimme jo viime viikolla, että me halua sinua tänne. No, selvä. Minä lähden. Ei ole tahastani jäädä paikkaan, jonne minua ei haluta. Hyvä. Voi tulitähti, se olen minä, veljesi, Ruoska. Olen vihdoin kasvanut. Olen ottanut opikseni virheistäni. Olet veljeni? Kuinka sait selville? Juu, keskiyö kertoi minulle. Unessa. Jostain syystä en usko, että tuo on oikeasti Ruoska. Minkä väinen panta on? Vain siten voi olla vaema.